Moikka ja tervetuloa ICF Finlandin sertifiointi-infoon tämän diasarjan ja materiaalin myötä. Se löytyy myös tuosta alhaalta ihan ladattavana versiona. Tämä on tällainen lyhennelmä, ei ole ihan koko sertifiointi-infon dialogi tässä, mutta mä vähän tiivistäen menen tämän läpi. Meillä on sertifiointi-infossa ollut tänä vuonna minun lisäkseni, joka on puheenjohtaja, Tuuli Kirsikka Pirttiaho, mukana Jari Rinne, joka vastaa meillä hallituksessa sertifiointiasioiden kehittämisestä ja jäsenkehitysasioista. Molempiin meihin voi mielellään olla yhteydessä, jos on kysymyksiä tai tarkennuksia tai lisätietoa. Myös tietenkin meillä tuonne ICF:n sähköpostiin voi laittaa mitä tahansa kysymyksiä sertifiointiin liittyen. Kaikki me ei osata vastata, koska meillä Suomen chapterin rooli on olla tämmöinen tietenkin tiedon välittäjä ja niin kuin auttava käsi, mutta virallisesti kaikki sertifiointi-info ja sertifiointiprosessi tapahtuu sen ICF Internationalin kautta. Mutta me autetaan sinua tässä joka tapauksessa eteenpäin, jos rohkenet ottaa yhteyttä. No, aloitetaan tällaisesta ikään kuin yhteisöllisestä ajatuksesta, että se liittyminen jäseneksi voi olla hyvä osa tätä sertifiointia, sillä jäsenenä tietenkin pääset heti kiinni meidän erilaisiin koulutuksiin, jossa pääset myöskin vuorovaikuttamaan ja verkostoitumaan jo sertifioitujen coachien kanssa. Ja jäsenmaksu on myöskin edellytys sellaiselle alemmalle sertifiointihinnalle. Katsotaan noita euroja tuossa vähän myöhemmin. Mutta jo sertifioitumattomat coachit ovat siis tervetulleita jäseneksi ja ikään kuin aloittamaan sen sertifiointipolun sillä tavalla. No, tässä oli ajankohtaisia meidän kevään tapahtumia, ja nämä jo vanhenee, jos katsot tätä myöhemmin, mutta meillä on tosi aktiivista erilaista niin kuin tapahtuma- ja koulutustoimintaa sekä webinaarina että harvakseltaan kyllä sitten ihan live-tapahtumiakin. Tässä vaiheessa, jos katsot tätä ennen toukokuuta, niin toukokuu on tietenkin ihan mahtava viikko. Vuosittain vietetään tämmöistä International Coaching Weekia, jonka aikana myös voi olla, kannattaa katsoa sieltä Internationalin sivuilta, niin erilaisia webinaareja jopa tästä sertifioinnista. No, aloitetaan tässä kohtaa, mitä tässä esityksessä niin kun, tulemaan pitää, millaisia asioita tässä nyt ehditään käydä läpi. Mietitään ihan alkukysymyksenä sitä miksi-kysymystä, että miksi sertifioitua ja mikä sun oma motivaatio voisi olla. Sitten katsotaan näitä edellytyksiä ja vaatimuksia, sitä kryptiikkaa ja tietenkin myöskin hyötyjä. Katsotaan vähän erilaisien sertifiointitason eroja, mutta pääasiassa tämä sertifiointi-info yleensä kiinnostaa ACC eli Associate Coaching Certificate-hakijoita, eli sen ensimmäisen tason sertifioinnin hakijoita. Ja jo siellä varsinaisessa meidän webinaarissa käytiin pikkusen läpi myöskin tätä sertifioinnin päivittämisasiaa ja team-sertifiointiasiaa, niin tässä tiivistelmässä mulla ei ole hirveästi siitä, mutta tänä vuonna 2025 meillä on tulossa vielä erillinen info tästä tiimisertifioinnista ja syksyllä toinen tämmöinen varsinainen sertifiointi-info. Ja näitä voi aina katsoa meidän jäsenet tietenkin jäsenkalenterista ja kysellä sitten meidän toimistolta. Ja nyt joku sä ehkä kuuntelet tätä esitystä ja jos olit siellä paikalla, niin ihan vaan kannattaa miettiä, millaiset kysymykset on niin kuin kiinnostavia tai askarruttavia tämän sertifioinnin suhteen. Me saadaan tietysti paljon kysymyksiä sähköpostilla ja pyritään niihin vastaamaan. Tuossa on toi muutama usein kysyttyjen kysymysten lista. Näistä edellytyksistä kysytään, eli milloin mulla on edellytykset täynnä, että mä voin lähteä hakemaan sertifiointia ja saada tässä vastauksia siihen. No, millaisia on sitten nämä sertifiointiin johtavat coach-koulutukset? Niistäkin saat tähän jotakin vastauksia. Millaisia polkuvaihtoehtoja on? Eli ihan se selkein polku on se suoraan coachin koulutukseen lähtemisen polku, mutta sitten on näitä niin sanottuja portfoliopolkuja tai
niin kuin toisenlaista polkua, jossa vähän pitempi tie sitten sen osaamisoppimäärän osoittamiseen. No, kieliversioista Suomessa kysytään usein, että joko löytyy suomalaista versiota, ja nyt jo pystyn vastaamaan, että ei löydy. Että me ollaan niin pieni kielialue ja siellä on vielä muitakin pieniä kielialueita, että englannin kielellä me täällä suomalaisetkin coachit tehdään näitä sertifiointikokeita. No sitten siitä itse kokeesta kysytään usein, että millainen se on ja mitä se sisältää ja miten se tehdään. Käydään sitäkin tässä läpi. Ja sitten tänä keväänä on useat kysynyt mentoroinnista, että mitä se mentorointi tarkoittaa ja kuka voi toimia mentorina tässä sertifiointiprosessissa. Niin katsotaan näitäkin. Mieti, onko sulla nyt sitten jotain muita, voit lähettää meille muita frequently asked questions. Ehkä vielä tämmöinen, jos olet ihan tuore asian suhteen, niin tämä ICF-sertifiointi credential on tämmöinen ehkä maailmalla tunnettu coachingin kultainen standardi. Toki niitä on muitakin, mutta tämä on ikään kuin kattavin ja globaalein ja varmaan niin kuin suurin. Ja tämä coachin ammattinimike ja suomennettuna niin kuin valmentaja, niin tämähän ei ole suojattu nimike, mutta ikään kuin se ICF Certification suojaa sitä standardia, että mitä ICF-sertifioidulta coachilta edellytetään. Että se on aika hyvä lisä ja semmoinen luottamuksen merkki sun omassa esittelyssä. Tämmöinen mainospuhe tästä. No, mennään sitten näihin sertifiointi sekä hyötyihin että vaatimuksiin. Ja aloitetaan tällaisella niin kuin tosi positiivisella ajatuksella, että kun olemme myöskin näissä infoissa miettineet, että mitä kannattaa korostaa, niin ehkä kannattaisi korostaa tätä, että tästähän kannattaisi innostua. Että jos olet esimerkiksi coachannut jo pitkään ilman sertifikaattia, niin silloin sulla on tosi hyvät edellytykset tässä päästä eteenpäin aika nopeastikin. Ja jos taas olet ihan alkupolulla, niin voi olla, että tämä niin kuin todella nopeuttaa sitä sun ammatticoachingiin tai ammatticoachingin pyrkimyksiä. Ja coachien asiakkaista kansainvälisen tutkimuksen mukaan 85% sanoo, että on tosi tärkeää, että coachilla on sertifiointi. Ja tämä ICF-sertifiointi on tosi luotettava kansainvälisesti. Joo, tässä on nuo tasot tai noissa logoissa se associate ja professional ja master coach taso. Ne etenee nyt tässä järjestyksessä tietenkin, ja team coaching-sertifikaatin voi tehdä, jos sulla on toi AC-sertifikaatti tehtynä. Mutta jos innostuisit tästä, että mitä kaikkea se voi sun coaching uralle, kehittymiseen, työhön, osaamiseen tuoda, niin se on tämä sertifioinnin pointti myös. Ei vaan se prännikkä tuossa rinnassa, vaan se, että millaisen niin kuin ammatillisen tuen ja yhteisen tämä sertifiointi siinä samalla tuo, niin korostetaan nyt tätä. Jari Rinne meidän webinaarissa erityisesti tätä painotti. No se, mitkä liittyy tietenkin tuohon osaamiseen ja saa tästä sertifioinnista myöskin sellaisen hyvän tuen, että hallitset nämä asiat, kun olet käynyt tämän prosessin läpi, niin tässähän mitataan näitä coachingin ydintaitojen hallitsemisia. Ja tietysti eri coaching-tasolla se on erilainen se vaatimus, että ACC-kriteerit on vähän erilaiset kuin PCC- ja Master-kriteerit, mutta ne ACC-kriteerit on jo korkeat. Ja tämmöistä 4 osa-aluetta voi olla sulle nyt jo tuttuja, jos olet pitemmälle ehtinyt tässä koulutuspolullasi, mutta näitä hyvä kyllä aina kerrata. Nämä 4 osa-aluetta on se, mitä arvioidaan siinä sun suoriutumisessa tästä sertifioinnista. Eli tämmöinen ylipäätään tämmöinen perusta, että miten se asiakassuhde luodaan ja semmoinen oma eettinen asenne ja suhde siihen asiakkaaseen. Asiakastaso on hyvin tärkeä. Ja sitten tässä on tällainen yhteistyösuhteen niin kuin olemus ja sen kehittäminen, millaisia sopimuksia ja millaisia tavoitteellisia sopimuksia siellä on, luottamuksellisuus, turvallisuus ja tietenkin myöskin sitten se, että millainen coach-henkilönä sinä olet ikään kuin luomaan sitä yhteistyösuhdetta
suhdetta ja luottamusta. Tätäkin arvioidaan sekä niin kuin tietopuolisesti että sitten taitopuolisesti. No viestintä ja sen coachaavan viestinnän osaaminen on yksi tietenkin tärkeä osa-alue. Ja ehkä sitten tärkeimpänä vielä tämä, miten arvioidaan sitä, että se coaching-työ edistää asiakkaan oppimista ja kasvua. Ja kaikkeen tähän liittyy myöskin sitten se, että coach-arvioinnissa on myöskin tärkeää arvioida sitä, että sä ikään kuin itse olet myöskin sillä oppimisen ja kasvun ja sen edistämisen saralla. Ja näitä nyt sitten eri markkerein ja eri kriteerein ja eri lailla testataan, että onko tällaiset asiat hallussa. Mutta nämä voisi olla innostavia, eikä ikään kuin semmoisia määränmuotoisia vaatimuksia. No sitten se varsinaisesti, tai ehkä tässä kohtaa nostettiin aineistossa tämä, että millaisia on ne eettiset kysymykset, mitä aika paljon arvioidaan tässä sertifioinnissa ja osaamisessa. Tuolla löytyy muuten ICF-sivuilla valtava määrä erilaisia hyviä videoita ja aineistoja vaikka tähän coaching-etiikkaan liittyen. Ja just nyt tänä vuonna 2025 näihin coaching-etiikka-säädöksiin tai ohjeistoihin tulee uusia päivityksiä. Ja mekin ICF Finlandina pidetään niistä muutamia workshoppeja ja koulutuksia. Vielä ei edes tiedetä, mitä kaikkia ne muutokset on, mutta ne tulee voimaan tässä ihan kevätkuukausina. No sä voit lukea tuosta, mitä ne ikään kuin nämä eettiset vaatimukset on. Sitten. No sitten tässä on ehkä jo tämmöinen luettelolista siitä, että kun sä lähdet tähän sertifiointipolulle, sertifiointitielle, niin reppu selässä, niin mitkä ne onkaan ne elementit sitten ikään kuin siinä tekemisessä. Eli jollain lailla käymällä se coaching-koulutus, joka on akkreditoitu, tai joitakin muita coaching-koulutuksia, jotka voidaan niin kuin validoida tämmöiseksi ammattikoulutukseksi, niin sulla on käytävä tämmöiset, tai päästävä läpi hyväksytysti koulutusvaatimuksista. Ja sitten sulla täytyy olla osoitettuna ja raportoituna se oma kokemuksesi coachaamisesta. Kohta menen tarkemmin siihen, että mitä se tarkoittaa ja kuinka monta tuntia, mutta se täytyy olla osoitettuna ja raportoituna. Ja mentoroinnin käytön täytyy toteutua ennen sertifioitumista. Ja mennään tuossa tarkemmin niihin tuntimääriin ja mitä se tarkoittaa. Sitten on tämä näyttökoe tai tallenne. Se on tämmöinen nauhoite, joka voi olla myöskin audio, jonka sitten sertifioinnin tarkastajat tai assessoijat niin kuin arvioi ja hyväksyy. Ja sitten on tämä kirjallinen koe. Et siinä on ikään kuin nämä 5 elementtiä tässä sertifiointistepeissä. Sitten on hyvä muistaa, että tämä ei ole voimassa ikuisesti, vaan sitä tulee päivittää ja sun täytyy tätä päivitystä varten osoittaa harrastuneisuutta tässä ammattitaidon kehittämisessä, eli lisäkoulutusta aina voi päivittää siihen samaan tasoon. ACC voi päivittää ACC tai sitten voi heti päivittää sen seuraavaan tasoon, eli PCC. Ja niin edelleen. No, tässä oli näistä tämmöinen yhteenveto. Tämmöinen yhteenveto muuten löytyy tästä meidän kotisivuilta. Tai meillä on aika laajat nämä sertifiointisivut. Se on yksi meidän tärkein tehtävä, ikään kuin infota näistä yhdistyksenä ja innostaa tähän. Mutta tässä nyt on tosi tämmöinen lyhyt yhteenveto, eli mikä ero näissä on. ACC-tasoisella sertifiointicoachilla täytyy olla minimissään 60 tuntia sitä koulutusta, ja PCCllä minimissään 125 tuntia, ja master-tasolle vaaditaan sitten minimissään se 200 tuntia. Usein se on siihen mennessä jo ylittynytkin hyvin hulppeasti tuo taso. Ja asiakastunteja ACC-sertiin vaaditaan 100, niistä suurin osa niin sanottuja maksullisia tai tämmöisiä vastikkeellisia, ja osa niistä tunneista voi olla, jos olet akkreditoidussa koulutuksessa, niin osa sitä koulutuksen ikään kuin harjoituscoachingia. Ja PCC vaaditaan sitten jo 500 tuntia ja master-tasoon 2500 tuntia. Mentor-coachingeja on kaikilla tämä vaadittavat 10 tuntia, eli tarkoittaa sitä, että sä olet joko
ikään kuin itseäsi tai omaa sertifiointitasoasi korkeammalla sertifiointitasolla mentoroitavana, tai sitten se voi olla sama taso, mutta tämmöisen mentorin on täytynyt jo uusia sitten se sertinsä niin, että se on ollut useamman vuoden voimassa. Ja näihin voi liittyä monia kysymyksiä, että miten tämä 100 tuntia nyt saa täyteen ja milloin toi mentor-tunnit on täytynyt olla ja niin edespäin. Että näihin löytyy kyllä hyvin tarkatkin ikään kuin vinkit ja ohjeet näistä erilaisista sertifiointiohjeista. Ja mä ehkä ajattelisin tästä, se on aika useasti tulee sellainen kysymys, että miten tuon 100 tuntia voi vaikka saada sitten työn ohella tehtyä. Niin mä laskin sitä mielessäni, että jos sulla menisi vaikka vuosi tai puolitoistakin vuotta tämän ACC:n tekemiseen, joka on itse asiassa aika hyvä aika oppia ja sisäistääkin näitä vaadittavia elementtejä, niin se ei kauhean monta tuntia ole viikossa. Että jos sen silleen sitten niin kuin ajattelee, että onhan se investointi. Mutta ei se niin kuin mahdoton ole, jos ei sitä yritä rutistaa niin kuin liian nopeassa ajassa läpi. Tämä on mun mielipide. Ja sitten oli tästä team coachingista ihan vaan vähän infoa tässä, että se, että jos sulla on ACC kasassa ja sä paljon työskentelet ryhmien kanssa ja coachat ryhmiä, niin se on aika mahdollinen tämä team coaching-sertifikaatti suorittaa piankin. Siinä on erilaisia tällaisia tietenkin osoittamisia, että kuinka paljon on ollut tämmöisiä team coaching-toimeksiantoja ja niin edelleen. Mutta käydään tätä tarkemmin läpi sitten seuraavassa Certi-infossa. Tämä on meillekin uusi asia, koska tämä ei ole vielä kauhean kauan aikaa ollut tämä ICF:n Team Coaching-sertifikaatti, ja sekin vielä tässä niin kuin ikään kuin nämä vaatimukset päivittyy. Mutta voit kysyä tästäkin aina tuolta meidän sähköpostilla vaikka, niin kaivetaan lisätietoja. Niin, eli mistä lisätietoa? Kyllä kannustan, vaikka se tuntuisikin aika opukselta, toi ICF Globalin sivusto, niin sieltä Credentials ja Standards alta löytyy erilaisia asioita. Sieltä löytyy ihan perustietoa ja just esimerkiksi näistä koulutuksista tietoa ja jopa näistä kompetensseista tietoa tarkemmin ja todella niin kuin monilla eri dokumenteilla avattuna, että mitä nyt vaikka tarkoittaa tämmöinen, että pystyy edistämään asiakkaan oppimista tai kasvua. Ja sitten näistä erilaisista poluista on tietoa ja frequently asked questions vastauksia tuolla sivuilla. Team coachingista on oma osionsa siellä ja niin edelleen. Että kyllä niitä kannattaa kahlata läpi ja kysyä sitten vaikka täsmälinkkiä meiltä, jos ei heti löydy. Tässä muuten on tässä kalvosarjassa näitä täsmälinkkejä. Totta kai täällä sivullakin meillä on linkityksiä, mutta toi oli aika hyvä, minkä löysin tämä FAQ-osio. Frequently Asked Categories ja Credentials-osio. Siellä oli paljon semmoisia, mitä meillekin tulee sähköpostilla meidän sihteerille ja hallituksille kysymyksiä, niin siellä on jo vastattuna. Tuosta voit napata sen osoitteen. No tuossa on tämä sama asia, mitä äsken selitin, että mitkä 5 osa-aluetta siinä kokeessa tulisi tai arvioinnissa tulee hallita. Niin tässä on nyt vaan kuriositeetin vuoksi nämä englanniksi, koska sitten se itse prosessi on sitä aika lailla englanniksi taapertamista, jos sieltä niitä materiaaleja katsoo. Ja joo, no sitten olisi tämmöinen otos tästä kokeesta, koska siitä usein kysytään ja näistä kokeista, joka on semmoinen 3 tunnin koe ja kielilisän saa, jos ei ole oma äidinkieli, niin vielä 4 tunnin, niin ne on tällaisia niin kuin, aika pitkiä kysymyksiä. Tuossa on vielä kohta seuraavalla sivulla esimerkki. Itse asiassa muistaakseni 8 eri aiheesta, että tässä on nyt jostain syystä leikkautunut kuva 6. Mutta ne on tällaisia pitkiä kysymyksiä ja niihin löytyy tosiaan näitä malleja sieltä ICF:n sivuilta. Ja tässä on nyt yksi esimerkki, sample question. Eli se on tietyn tyyppinen tämmöinen niin kuin case, jossa sitten vastausvaihtoehdot on niin kuin best scenario ja worst scenario, tai mitä voisit niin kuin coachina ajatella siitä, niin kuin, mikä on niin kuin
tilanteessa paras ratkaisu ja mitä voisi niin kuin huonoin vastaus. Ja näitä on sitten tosiaan erilaisia. Niitä on jopa 81 näitä erilaista niin kuin, kysymystä, mutta niihin on hyvin aikaa. Itsellänikin meni kyllä ihan viime minuuteille, koska ehkä ajattelin silloin, kun PCC-koetta tein, että kyllähän se nyt, niin kuin, nämähän osataan nämä hommat. Mutta kyllä se sen verran kuitenkin vaatii semmoista lukemista aina se kysymys, että siihen kannattaa kunnolla ja huolella niin kuin se keissi, mikä siinä on niin kuin lukea, niin mulla itselläni ainakin meni yllättävän kauan aikaa siihen sen kysymyksen sisäistämiseen, vaikkei sen lopun pelin sitten olisikaan mahdottoman vaikea. Silleen siihen kannattaa hyvin valmistautua. Ja tietenkään ei maailmaa kaada, jos ei heti pääse läpi. Sillä voi koittaa uudestaan, ei ihan heti seuraavalla viikolla, siinä on joku aikaraja, joka kyllä tuolta löytyy tarkemmin, että mikä se olikaan, että voi mennä uudestaan koittaa. Ja aina joutuu pienen maksun maksamaan lisää siitä, jos joutuu uusimaan, mutta eihän kaikki pääse kerralla läpi. Se ei ole niin kuin, siihen ei kaadu se sun coaching-sertifiointi. Ja sitten aika monet kysyy tästä testisentteristä tai tavasta, missä se tehdään se koe. Ja aika moni valitsee tämmöisen niin kuin ihan fyysisen testisentterin. Niiden haku löytyy sieltä ICF-sivuilta. Tässä itse asiassa on nyt ihan suorakin linkki etsiä näitä. Ja koska se on semmoinen ikään kuin valmiiksi hallittu ympäristö, jossa sun ei tarvitse todistaa sitä itse, että sä olet siellä huoneessa yksin. Siinä on, se on niin kuin ikään kuin vähän haastavampi tehdä kotona, koska tässä digitaalisessa maailmassa niin sun täytyy ikään kuin todentaa se luotettavuutesi siellä kotiolosuhteissa. Mutta siihenkin löytyy kyllä tarkat ohjeet. Itse olen tehnyt sen kotona työhuoneessani. Mutta monet käyttää näitä testisenttereitä. Mitäs vielä? Tämä mentorointi. Me ICF Finlandina suositellaan vaikka tätä meidän omaa coach-hakua, joka löytyy tuolta kotisivujen kautta, ja sinne kun laittaa mentor, niin sieltä löytyy kyllä ne coachit, jotka erityisesti ovat tähän mentorointiin joko vihkiytyneet tai kouluttautuneet. Tämä mentorointi ei vaadi niinku semmoista formaalia koulutusta. Se vaatii sitten niitä coaching-kokemusvuosia siltä mentorilta, ja aika monet kyllä ovat sitten kouluttautuneet jonkunlaisessa niin kuin mentor- tai supervisorkin koulutuksessa. Mutta globaalistikin löytyy ikään kuin tämmöinen mentor coaching haku. Sanoin jo tuossa aikaisemmin tosiaan niitä muita kriteereitä, että useamman vuoden on täytynyt olla sillä samalla sertifiointiasteella, mitä haet. No mitä se mentori sitten ikään kuin sun kanssa käy läpi, niin mentorin tehtävä on nimenomaan näitä coachingin sanotaan core-kompetensseiksi ja ikään kuin tähän etiikkaan ja siihen asiakassuhteisiin liittyviin asioihin niin kuin, tehdä huomioita. Ja, eli niissä coaching niin kuin taidoissa ja siinä, mitä tässä nyt mitataan tässä sertifioinnissa. Ja se sertifioinnin vaadittavat 10 tuntia, niin ne ei saa tapahtua samalla viikolla, vaan sen täytyy olla tämmöinen niin kuin tukiprosessi, jota olet käyttänyt jo pitemmän aikaa siinä coaching-harjoittelussa tai sitten jos teet jo töitä. Mutta tuoltakin löytyy tuolta kotisivulta lisää tietoja sitten siitä. Tässä oli vain vinkki siitä, kun löydät tämän näköisiä kuvakkeita sieltä sivuilta, niin nämä kannattaa katsoa. Näihin löytyy näitä tämmöisiä ohjaavia ja selostavia videoita englannin kielellä. Ja ne päivittyy, tuossa voi olla nyt jo vanha kuvakin. No sitten näistä poluista. Tämä voi olla se kaikkein kiinnostavin osio monelle tai semmoinen haastavin hahmotettava. Ja se, miksi me korostetaan tätä akkreditoitua polkua, meillä on Suomessa useita yrityksiä, jotka ovat ICF:n toimesta akkreditoituja, eli on tarkastettuja, että he kouluttavat nimenomaan näihin ICF:n sertifiointivaatimuksiin ja tulet täyttämään siinä oppimäärässä ikään kuin ne edellytykset, että sä pääset siihen coachin kokeeseen. Ja sun ei tarvista osoittaa erikseen. Ja tietysti sitten suuri osa näistä
mun ymmärtääkseni on suomen kielellä, että sä pääset omalla kielellä myöskin opiskelemaan. Ja se on aika kova koulu näille akkreditoiduille kouluttajille, että ne pääsee siitä läpi, mutta se niin kuin validoi sen sun puolesta. Sitten jos sä lähdet portfoliopolkua kulkemaan, niin sun on paljon tarkemmin ja huolellisemmin ikään kuin osoitettava se, että minkälaisen oppimäärän sä oot käynyt jollakin erillisillä kursseilla tai jos sun työhistoriassa on jotakin coachingin rinnakkaista toimintaa, niin niitä saatetaan hyväksyä sitten osana sitä sertifiointia. Mutta tästä me ei voida myöskään ICF Finlandissa antaa takuuta, koska se arviointi siitä sun portfoliopolustasi tehdään siellä ICF Internationalissa. Mutta näistä voi antaa ikään kuin takuun, että jos näiden akkreditoitujen kouluttajien kurssilla oot, niin ne täyttää ne vaatimukset. Siellä on coach-haku, siellä myöskin siellä International-sivuilla, että tietenkin suomalaisten kouluttajien lisäksi voi kouluttautua jossakin kansainvälisessäkin koulutuksessa ja löytää ikään kuin sieltä sen tason kouluttajia, jota maailmalla on tarjolla. No tämä kuvahan meillä jo oli, mutta tämä oli varmaan webinaarissa semmoinen, että mitä nyt haluaisit kysyä juuri tästä omalta polultasi, että onko jotakin erityistä pohdittavaa, mutta voit nyt sitä tässä miettiä virtuaalisesti ja miettiä, mikä tässä susta tuntuu ihan helpolta jutulta ja mikä sitten on semmoinen, että vaatii vähän lisää kaivelua. Tuossa on sitten tuommoinen taulukko, joka on vähän raskas luettava, mutta siinä on niin kuin tämmöinen esimerkki siitä, että jos olet liittynyt jäseneksi, niin millainen hintaero on siihen sertifiointiin ei-jäsenellä ja jäsenellä. Se on kuitenkin ihan reilu. Ja sitten nämä sertifioinnit, jotka ei mene sitä akkreditoitua polkua, niin ne on ikään kuin kalliimpia se sertifiointiprosessi, koska ne on myöskin työläämpiä siellä ICF Internationalin päässä tehdä se arviointi. Ja tuosta näet noin summat, millä lailla ne eroaa. Eli edullisimmillaan pääsee tässä $175 ja kalleimmillaan täällä 625. Mutta eihän ne nyt tähtitieteellisiä tietenkään ole verrattuna siihen, että jos pääset sitten coachaamaan ja velottamaankin siitä työstä, mikä tietysti voi olla tosi tavoitteellista. Sitten se coaching-kokemus, eli tavallaan se coaching-tuntien tarjoaminen, niin ICF-sivuilta löytyy ohje ikään kuin sitä varten, että miten ne dokumentoidaan. Tietysti kaikki meidän vaikka eurooppalaiset tietosuoja-asiat edellyttää, että ne huolella säilytetään ne tiedot ja että ne on todella niin kuin sitten jäljestettävissä ne sun asiakkaat, että ne ei ole mitään niin kuin koodinimiä. Ja näitä ei kuitenkaan sitä laajaa raporttia toimiteta sinne nimineen ja kaikki ne yksityiskohtineen. Pelkästään ne tunnit raportoidaan sinne sertifioinnin yhteydessä. Mutta tämäkin vähän vaihtelee, että tämä kannattaa aina tarkistaa, että mikä se on. Mutta perusasia on kuitenkin se, että sä pystyt joka ikisen coaching-tuntisi ikään kuin todentamaan, että se on tapahtunut ja milloin se on tapahtunut ja edespäin. No sitten se tallenne. Sen voi tehdä vaikka Teamsilla tai Zoomilla. Tietysti ei sen tarvitse olla etäcoaching-tilaisuuskaan. Se voi olla ihan face-to-face jossakin tilassa, mutta se on täytynyt sitten tallentaa. Ja jos sä teet sen suomeksi, niin sitten sun täytyy kääntää ja litteroida se englanniksi. Mutta jos sä teet sen suoraan englanniksi, niin siitä huolimatta se täytyy niin kuin litteroida sinne tavallaan arvioidille. Eli tarkoittaa sitä, että se pelkkä nauhoite sellaisenaan ei käy, vaan siitä täytyy olla tavallaan semmoinen teksti, joka seuraa niitä kellonlyömiä siinä coaching-tilanteessa. Ja sen tallenteenkin itse asiassa siinä sertifiointituloksessa, että onko se mennyt läpi vai ei,
niin sä et tule saamaan kauhean tarkkoja palautteita siitä, että miksi tämä ei mennyt läpi. Mutta joka tapauksessa, jos se menee läpi, niin sä joudut sen uusimaan. Että palauteprosessi tässä omassa suorituksessa ei ole kauhean tarkka. Se täytyy hyväksyä. Niin, no sitten tietenkin tämä kutsuminen ICF-jäseneksi tässä vielä että siinä mielessä se on osa tätä sertifioidun coachin niin kuin mahdollisuuksia olla sitten aktiivinen täällä kansainvälisessä ja suomalaisessa yhteisössä ja pitää yllä sitä osaamista ja löytää uusia verkostoja ja työkaluja ja omaa semmoista ammatillista kulmaa viedä semmoiseen omaan suuntaan, että sitä tämä yhdistystuki niin kuin tarjoaa. Ja myöskin pystyy, niin kuin tuossa viimeisenä on, niin tuomaan esiin sitä omaa osaamistaan tässä yhdistyksessä. Joo. Mä nyt tässä sarjassa mene kovin pitkälle tähän renewaliin, eli coaching-sertifikaatin uusimiseen. Se on aika usein suoraviivainen prosessi, sit, kun sulla on se ACC ollut 3 vuotta tai PCC, niin kyllä se sitten niinku, sä sen aikana jo hoksaat varmaan aika hyvin, että mitä se tarkoittaa. Mutta ehkä se oleellinen on se, että sulla täytyy kertyä tämmöisiä täydennyskoulutuspisteitä, 40 koulutuspistettä. Ja ne usein muuten tulee, tai saatat saada tässä 3 vuodessa, jos olet ICF:n jäsen, niin hyvinkin ihan näistä ICF:n verkkokoulutuksista ja webinaareista, mitä me myöskin täällä Suomen yhdistyksessä tarjotaan. Että jos laskee 3 vuodelle sen, niin kun yksi koulutuspiste on noin tunnin, niin se on noin 40 tuntia lisäkoulutusta. Siitä on sitten tarkemmat ohjeet, että mitkä sitten lisäkoulutuksesta koskee etiikkaa ja mitkä koskee näitä ydintaitoja ja mitkä voi olla sitten jotain muita ammatillisten taitojen kehittämisiä. Joo, tämä on tosiaan hyvä vielä tässä sanoa, että aina me ei niin kuin ICF Finlandista, joka me ollaan ihan tämmöinen vapaaehtoisorganisaatio tukemassa tässä muita yhdistykseen kuuluvia, niin aina me osata kaikkiin kysymyksiin vastata. Ja että toi support.coachingfederation.org on kyllä sitten semmoinen taho, mihin kannattaa kaikki semmoiset omaa sertifiointia koskevat konkreettiset kysymykset laittaa. Tietysti jos sieltä ei sit saa vastausta tai et ymmärrä vastausta tai se on jotenkin hakuammuntaa, niin me autetaan sua siinä muotoilemaan se kysymys oikein tai löytämään niin oikeanlaiset pointit siihen kysymykseen. No tässä on vielä vinkki sit meidän seuraavasta sertifiointi-infosta, joka on toivottavasti kesäkuussa. Ja sitten myöhemmin syksyllä tulee vielä perussertifiointi-info. Meillä on muutama jäsenistä käynyt tämän Team Coaching-sertifikaattiprosessin ja toivottavasti saadaan heiltä kommentteja tai alustamaan siinä tilaisuudessa. Tuolta joka tapauksesta Coaching Federationin sivuilta löytyy tämmöinen Candidate Guide, jota voi olla kiinnostava katsoa, jos olet tätä miettinyt. No niin, ja päätetään vielä sitten tähän onnea matkaan toivotukseen. Toivottavasti innostut lähtemään sertifiointipolulle ja koet sen motivoivana ja niin edespäin. Voit olla yhteydessä aina meidän toimistoon ja meidän hallituksen jäseniin ja kysyä neuvoja. Tuetaan mikä osataan. Ja ehkä tämmöiset vielä nyt yhteenveto tästä, että mitäs ne vaatimukset nyt sitten olikaan. Eli coachin koulutus, niin että se täyttää sen sun hakeman sertifioinnin niin kuin tuntimäärät ja kriteerit. Sitten kokemus, joka tarkoittaa niitä asiakastunteja sertifiointitason mukaisesti ja niiden dokumentointia. No sitten mentor coaching oli se 10 tunnin mentor coaching vaatimus ja pidemmältä ajalta kuin ihan lyhyen pätkän sisään. Ja sitten on se näyttökoe, joka tarkoittaa siis coaching-tilanteen nauhoitusta ja sen lähettämistä arvioitavaksi ja litteroimista. Ja sitten vielä se kirjallinen koe, joka tehdään sit joko siellä testisenterissä tai kotona ikään kuin digitaalisesti valvottuna. Ja
se ei ihan 100% tarvitse mennä läpi, mutta pääasiassa täytyy vastata 81 kysymykseen oikein ja englannin kielellä. Ja mitäs vielä? Tule mukaan meidän näihin tilaisuuksiin, vaikka et olisi vielä päätynytkään sertifiointiprosessiin, niin saat tukea ja vertaistukea ja neuvontaa ja vinkkejä matkaasi jo sitten jäsenenä. Onnea matkaan!